Joo, terve. Istuttaahan vähän välillä. Joo. Minäpä sanon ennen kuin kerkittä työ sanoa, että nyt se on vain olisi pyhänä töissä. Eikö on tulla ois aikoo tehdä arkenakin nyt. Tää pyhänä tehdä. Joo, minä... Niin. Tytöt tuossa. Joo, minä sillä tien, kun mulla on mennyt aika arkipäivät tuossa harrastehommissa, niin ei ole näitä varsinaisia työhommia tekemään, niin on pakko tehdä pyhään. Joo. Ja sitten sapi rosentti. Rosenttikorvaksen sapi tunnille, kun tekee pyhään. Onhan niitä niin paljon muitakin työmiehiä pyhänä. Joo, ne tytöt oli kahtona sen minun eilisen videon, niin ne sanoi, että nyt jos et ala kerryttää sitä heille sitä perintöpottia, niin joo, ei. Niin minä hätäpäissä läksin jo tänä aamuna aikas se homma. Joo. Nyt minä olen taas kerryttänyt näistä. Joo, rupesin tätä laittamaan, kun tämä oli rispaatuna nämä kappaleet, kun ohuesta pellistä oli tämä. Ei ole, olisiko se mitenkään paksua, se on. Ei varmaan ole kuin parin millin pelti ja kolmen. Niin nyt luulisi kestävää, kun minä tein vanhasta niittokoneen terärungosta tein tähän nyt ne vahvikkeet, niin nyt luulisi kestävän. Pitää olla jonkinlainen kaukalo tässä, johon putoaa tuo puu, niin helpottaa paljon, ei tarvitse kohillistua tuohon terälle. Sitten mulla on tuolla kuuteen osaa halkaiseva terää vielä. Mutta mitä vähän tekee, niin ehtii tuollakin kahteen ossa. Nyt minä laitan tuohon sen sähkösahan, missä se sähkösahan paikka on, niin ne tarvii pyörittää traktoria, kun minä niitä pintoja katkon sitten tuossa sillä sähkösahalla. Ja sitten jos on oikein paksu pinta, niin sitten minä halkaisen sen joko kirveellä tai sitten tähän puottelen ne halkastavat ja traktorilla sitten haloon. Tästä sopia melkein tuo kärri tuohon alle, niin siihen on iso kasa pintoja tuolla, niin minä tien kehveliko tuosta mikistä tuo. Siinä on semmoinen muovitappi, jossa on tuo kela kiinni. Niin se katkesi tuo muovitappi. Tuolta katkesi se tappi. Mä panin nyt. Herkäs ihan tuo pyöri. Tästä katkesi se tappi tämmönen. Minä soittasin, että mitenkä tämä on monen kertaa, että mikä tällä oikein on, niin tämmönen katkesi sitä. Tämmönen katkesi, pitää kahtoa saapiko sen laitettua vai antaako se olla tuommoisen, ja tuossa on tuo joo. Hyvää vehettämää mikki. On kyllä hyvää hitsata. Nyt mulla tuossa oli vähän ei ollut oikein. Huono oli tuo. Se suutin.
suuti oli huono, niin ei. Tuli vähän katko, se tarttu kiinni aina. Mut nyt se taas pelaa. On tosi hyvä tällä hitsalla, tällä mikillä. Nyt sen luulis kyllä kestävään tämä. Ainakin jos kuutteen osaa halakkoon, niin silloin joutuu aika ainakaan tiukolle. Tiukolle tuotuta tuo nämä tässä. Olen tuon tuolta kuppista, kun on hirmu paksuja pölökkyjä oli, niin ja joita tein, niin se, silloin sitä runteli vähän. Tämmöiset ilmat on mukavia. Pilvessä on koko ajan. Näyttää semmosia sadepilviä kulukovaa, mutta ei sieltä tule vettä. Ei ole kuuma. Tyynessä. On huippukeli. Mä syksyiset ilmat oikeastaan on parempia. Ne itikat alkaa vähentyä ja ötökät muuttiin. Niin ne on oikeastaan parempia kuin ne keskikesän kuumat. Tuolta pitää vielä varalta vettä. Tuolta, niin se kestää paremmin. Ei se kyllä tuo petä nyt. Ennen se puu antaa jälkki. Joo, pitää katsoa mitä. Olkohan sinne saatavana varaosia tuohon. Taisi tuon tapinta ottaa irti ja tehdä vaikka jostain samanlainen tappi vaikka teräksestä, jos se lähtee irti, niin tehdä vaikka teräksestä sen. Hirveen hyvä on tuo kone. Kyllä he toimii kyllä hyvin. Joo, nyt minä vaan tuon muualloin ja en tiedä laittelenko minä vielä tuota sähkösahoa tänä päivänä tai huomenna. Tää muualatattu. Tuossa vetästä vielä tuonne vähän saumoon. Tukee voittu. Kyllä. Kiitoksia. Kiitoksia. Laitanpahan tämän nippätkän sinne YouTubeen. Siellä on tää tilaa. Niillä on semmoset kovaa levyt, että sopii tavaraan. Joo. Ei ku mukavaa päin. Mukavaa pyhäpäivä. Kiitoksia.